päivää. Totta joo, semmoista ilmoitusluontoista asiaa. Samaisetään nykyään. Naamukirjassa. Kyllä, tein Facebook-sivun tossa pari päivää sitten. Ihan vaan. Siis koska halusin. Sieltä nyt sit löytää. facebook.com/samublog. Ja varmaan sama setä nimelläkin löytää, kyllä sieltä hakukentästä. Huomenna on perjantai. Huomenna on lauantai. Niin. Aamulla lähdetään sinne Tampereelle. Olikohan se 19:09 junalla. Vissi joo. Ja me ollaan 11 jälkeen heti siellä siis. Samassa junassa tulee ainakin niiskutti ja noin. Ja mä en tiedä mitä me tehdään ennen sitten. Kun se tapahtuma alkaa, meillä olisi 3 tuntia aikaa siinä melkein. Me käydään varmaan syömässä pojan kanssa ainakin. Ja varmaan kun mun systeri lähtee mukaan, niin se varmaan on siis siinä. Muuta mä en osaa sanoa. Sitten mitataan tubettajien kanssa jossain paikassa X. Sen enempää en tiedä. Sitten me tullaan sinne mestolle varmaan porukassa. Muusta en tiedä sitten. Ja Ampurola oli äsken Tampereen radiossa Ylellä haastattelussa. Oli ihan hyvä haastattelu. Jos ette ole kuullut, niin siitä tulee kyllä linkkejä varmaan tubeen, aika moneltakin. Tai Facebookiin ainakin. Mä voin pistää, kun mä osaan sen tietoa, niin vaan sen linkin. Niin mä laitan sen tonne mun Facebookiin. Tälleen. Ja mitäköhän muuta. Ei tässä mitään. Aamulla oli vähän, tai viime yö oli aika vaikea nukkumisen suhteen, mutta sain sit nukuttua kumminkin ja sitten nyt tossa aamustakin nukuiluja lisää. Ja tänään sit pitäis oikein evästä mukaan sinne reissuun. Et se olisi nyt sitten niinku ohjelmassa seuraavana, kunhan poika tulee koulusta kerhostuksilla ja tälleen näin. Kyllä tästä tulee vielä hyvä reissu. Jännittää vaan se lähes 1000 mukaan tulijaa, niin siellä on väkeä, huhu. Mut minkäs teet? Kun tommonen tapahtuma järjestetään, niin kyllä sinne ihmisiinkin pitää tulla. Ja joo, ei tässä kai sen kummempi. Huomen torilla tavataan. Tulkaa tekin kaikki, jotka pystyttämään tulemaan. Tulkaa moikkaamaan meitä. Ja mietin just, pitäisikö mun tehdä jonkunnäköinen lappu tuohon rinnuksille vai tunnistarkaan kaikki, jotka tarvii. No, kyllä varmaan jonkunnäköisen lappu sen pistän tuohon rinnuksille sitten, niin tunnistaa ainakin. Mut hei, huomenna kuvaillaan sit torilta. Tai no, mä teen varmaan jonkunnäköisen My Day-videon siitä. Pistän kamerasta vähän heikompaa laatua päälle, niin saa pidempää videoa sitten. Mut joo, se tulee sitten varmaan sunnuntaina kyllä viimeistään. Koska se on niin myöhään, kun mä ollaan kotona, että mä varmaan jaksa sitten alkaa säätämään sitä. Mutta sen pidemmittä puhetta. Mortonkin.